30 euroa. Perhana! Kakista ulos vaan. Ootko sä ihastunut Helenään? Epäilemättä. Sä oot näköjään jo oman mielipiteesi muodostanut. No pakkohan mun on muodostaa mielipide, kun sä elät jotain ihme salaelämää, etkä kerro sitä kenellekään. Turha ruveta väittämään, että te olette Helenan kanssa sopineet, että ette kerro. Kyllä mä Helenan jotenkin vielä ymmärrän, sen on kaikki ystävät hylänneet, mutta sinä, miksi sä hakeudut Helenasuksiin? Vaikka mä nimenomaan pyysin, että pysyisit erossa siitä. Myöhemmin mä sitten kerroin sulle, kuinka mä kaipaan. Iiva! Ilman, kun sä olit niin kärkäs estämään meidän sovinto. Miksi sä teit niin? Helppoa. Seppo, suus kiinni nyt. Halvemmaksi tuli se, että... Seksi, Seppo. Omaan kylpyammeeseen. Se oli Tanja ehdotus. No mulla oli täys syy olla loukkaantunut. No nyt se voivottelu taas alkaa. Tyttö, nyt hiljaa. Voi helvetti! Niin. Mä haluaisin lyödä sua. Enhän mä nyt tosissani. Voihan sitä joskus käydä linkki. Mitä? Häh? Seppo, hei. Sanonko mä sulle, mitä mä kohta sanon vahingossa? Se, että sä oot vanha juoppo, jonka mä muinoin löysin puskista sukkahousut repaleisena. Lopeta! Minkä ihminen tunteilleen voi? Mutta teoilleen voi. Joo. Seksi, Seppo. Minä mikä pyhimys on, mutta tommosta ei tehdä kaverille. Sinä turpa kiinni nyt! Kuules, tyttö. Mitä helkkaria? Ole hyvä ja poistu. No en! Ootko sä nyt hyvä mies seonnut ihan lopullisesti? Mäkätät, komentelet, määräilet. Ha. Mun olisi pitänyt heti arvata, kun Tanja kävi kertomassa siitä sun väkivaltaisesta käytöksestä, että jotain pahaa tulee vielä tapahtumaan. Hieno homma. Minkä takia sä lyöt läheisiäs? Sä olet karvanen. Niin, ja senkin annoin lopulta anteeksi, kun sä olit käynyt meillä varkaassa, että sä saisit maksaa pelivelkaa. Ai minä vai? Ei mulla ole mitään ongelmaa. Ja mene sinä aikaskuluksi vaikka hinkkaamaan noita lehtihyllyjä. Ei kiitos. Mutta helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista. Aina ensin ittees. Sä tiesit mun tunteista Helenasta kohtaan. Mä en voi antaa tätä sulle anteeksi. Ei sen puolen en mä mitään anteeksi pyytöä kuulukaan. Turpo kiinni. Paraskin puhumaan!